Niin, ne haluaa, että mä katson Pete Parkkosen kohta 100 videon, koska mä en ole nähnyt sitä ja mä oon yrittänyt vältellä sitä parhaani mukaan, koska... Etkä ole. No, olen. Sä et vaan ollut kattonut sitä. Mä oon vältellyt sitä, koska sitä on linkannut kaikki mun naispuoliset kaverit Facebookissa ja mä en ole silti suostunut klikkaa sitä kertaa. Mikset muka? No, mua kiinnostaa. Miksi ei muka kiinnosta? Miksi kiinnostaa? Sua kiinnostaa niin moni tommonen juttu. Ai öljytyt miehet. Kiinnostaa. No, mut katsotaan nyt. Niin. Laitetaan play. Katsotaan mitä sieltä tulee. Vähän pelottaa. Tiukkaa tuijossa. Mistä sä osaat tämmösen sydänringin laittaa? Tiukka fallos-symboli. Laita mut tamelee, voit alkaa samelee, mitä sä haluut. Tunnet sen tatskun. Ennen sitä tekemään, polvi vai etelään. Tai sinne, sä oot liian frikkipede, niinku mä. Tehdään jotain sikkipede. Miksi se pitää olla? Alku mä. Maho. Laitan verhon kiinni. Koska se on perse. Sanot sä, että aamuritkin saa nähdä. Niin. Apuritkin saa nähdä. No se hyvä, että Suomessa tehdään vähän vastapäin tämmöstäkin niille kaikille nimmeille. Se on yllättävän tarttuva biisi, vaikka tämmönen ei ole yleensä normaalisti yhtään. Mm. No on kuvattu. Viivi kuvasi. Toi on jotenkin häskä, että toi sivu alaston. Tää on niin överiksi vedetty. Tai sen takia ehkä toimii just, kun on tahallaan vedetty oikein överiksi. Ei pidä ottaa liian vakavasti. Siitä noin vaihtuvat silmävalojutut. Valuta kynttilää, ei kiire mihinkään, mitä vaan haluut. Mä kestän, tutkin sut kokonaan, isken joka pesamaan. Tää on kyllä sekasuttu noin Jos sä tatsku. pestä, sä oot liian frikkipede, niinku mä. Tehdään jotain sikkipede, alku mä. Laitan sun laulan vedä, ja mä lupaan viedä äänes kokeksiin. Mitä Samu on tullut tätä videoa uudestaan katsomaan? Miksi ylipäätään se oli paita välillä päällä? Mäkin. Tuota videoa syö. Miksi se teki kapalleen kun tyttää? Sitten se vetää kädet saa suuhun silleen. Se otti mieli sissi just. Hyiä! Kaivos tää. Hyvä! Sä oot ottanut ton kommentin joltain muulta. Sä. Biisi on kyllä. On tää kyllä vähän hyveä. Musta se on just hyvä. On tää siis. No, tää on teknisesti tosi hyvän näköinen. Sellainen. Ei, siis ymmärrän kyllä miksi naiset on tykännyt tosta, ei siinä mitään. Se on Ja hauska. siis kyllä mä mieluummin tommosta katon kuin yhtään videoa, missä näkyy cheekin naamaisia. Mm-hmm. Niin, ja sit toisaalta ei pidä ottaa ensinnäkään liian vakavasti. Toikin näyttää olevan melkein yhtä paljon ei-tykkäyksiä kuin tykkäyksiä. Sitten se on hauskaa, että jotkut lihaskimput, niin niille tulee joku kauhea kriisi silleen, että naiset tykkää, jos on hoikkapoika, joka on tommonen niin kuin muuten timmi, niin kun niistä on silleen, mikä tosta nyt mukaan on niin Kaikki kommentoi, miksi kaivat munias, miksi tunnet käsiä housuun, miksi kaivat munias. Todella juustoinen video.
No, mutta vittu, Alkoi sitähän oksettaa miehet liian yleensä härski tekee. video. Mä en ymmärrä, mikä... Ahtoinen iso kikkeli pylly, niin daddy kuristaa mua. Nimimerkki musta mies. Kommentoin tuon videon. Risujen jengmaa ja kommentoin, että paska. Jos tykkäsit tästä videosta, jos se oli kiva katsoa, kun tää Urpo katsoo Urpoa, joka tanssii sateessa, niin pistää peukkuun ja tilaa. Me yritetään tehdä varmaan jotain videoita jossain vaiheessa lisää. Sä voit laittaa jotain reaktiovideoita mullekin. Niin, pitää laittaa tän ainakin reagoimaan pariin peläkyvideoon. Hei hei. Ja kommenttia saa laittaa. Kyllä me kestetään niitä negatiivisia kommentteja.